Tervehdys taas. Kiva, että olet löytänyt tämän rakennus- ja teollisuusalojen päätoteuttajille suunnatun videosarjan toisen osion äärelle. Minä olen Immosen Emmi ja teen Zeronille prosessikonsultointia ja suunnittelua. Ja yhdessä ollaan tehty teille tämmöinen 3-osainen aineisto siitä, mitä tämmöiseksi yhteiseksi rakennustyömaaksi määritellyn kohteen päätoteuttajan tulee tietää ja selvittää siellä työmaalla muista toimivista yrityksistä ja ihmisistä. Tämä materiaali tarkastelee niitä päätoteuttajan vastuita erityisesti sieltä tilaajavastuun ja työntekijöiden työskentelyoikeuden näkökulmista. Ja tämän videosarjan aikana opitkin tuntemaan näihin teemoihin liittyvät perusasiat. Ihan ne tarkimmat ja ajantasaisimmat ohjeet löytyy sieltä aluehallintoviraston, työsuojeluhallinnon sekä verohallinnon sivuilta. Myös se valtioneuvoston asetus 205/2009 rakennustyön turvallisuudesta on tosi hyvä käydä läpi. Siellä on paljon informaatiota ja asiaa ihan kaikille tämän tyyppisellä työmaalla toimiville. Ja tämän videosarjan toisessa jaksossa käydään nyt läpi niitä päätoteuttajaa koskevia ulkopuolisen työvoiman hallinnon velvoitteita sieltä tilaajavastuun ja työskentelyoikeuksien tarkastamisen sekä vähän myös turvallisuuskouluttamisen näkökulmasta. Yhteisen rakennustyömaan velvoitteet voidaan karkeasti ulkopuolisen työvoimahallinnan osalta tiivistää 3 erilaisia kategoriaan. On harmaan talouden torjunta, työskentelyoikeuden varmistaminen ja työmaan turvallisuusjohtaminen. Ja näillä kaikilla toimenpiteillä päätoteuttaja varmistaa, että työt siellä työmaalla tekee laillinen toimija, jonka työntekijöiden oikeuksia ei poljeta ja kaikki työntekijät pääsee terveinä kotiin. Tilaajavastuulain mukaan sen päätoteuttajan tulee varmistaa, että ulkopuolinen urakoitsija on hoitanut nämä tilaajavastuuvelvoitteensa, eli maksanut kaikki verot, työnantajamaksut ja niin edelleen. Ja ulkomaalaislaki sekä laki lähetetyistä työntekijöistä taas velvoittaa valvomaan sitä ulkomaalaisen työntekijöiden työskentelyyn liittyvää dokumentaatiota. Ja päätoteuttajan tulee myös rakentamisen tiedonantovelvollisuuden myötä ilmoittaa urakoista ja työntekijöistä sinne verohallinnolle, joka valvoo sitä, että ne verot ja muut lakisääteiset maksut tulee suoritettua ja työnteko on reilua ja oikeudenmukaista kaikille osapuolille. Myös se työmaan yleinen turvallisuus on sen päätoteuttajan vastuulla ja päätoteuttajan tuleekin huolehtia siitä, että työntekijöiden työkykyä ja niitä turvallisen työskentelyn edellytyksiä valvotaan niiden velvoitteiden mukaisesti. Nyt kun tämä kokonaiskuva näistä vastuista on hahmoteltu, niin käydään seuraavaksi sitten läpi hieman tarkemmin sitä, että mitä tarkalleen ottaen niistä urakoitsijoista ja työntekijöistä sekä työturvallisuudesta tulee selvittää ja dokumentoida. Ensin päätoteuttaja tietysti valitsee ne yhteistyökumppanit sinne projektiin, joten pureudutaan ensimmäisenä siihen tilaajavastuuvelvoitteisiin ja siihen, että mitä niistä urakointiyrityksistä tulee selvittää ennen töiden aloittamista. Eli mitä kaikkia tilaajan tai sen päätoteuttajan tulee tämän tilaajavastuu- ja työterveyshuoltolain nojalla tarkastaa ja dokumentoida niistä urakoitsijoista? No, selvitykset siitä, että onko yritys merkitty ennakkoperintärekisteriin, työnantajarekisteriin ja arvonlisäverovelvollisten rekisteriin. Ja toki sitten ne dokumentit tallentaa. Kaupparekisteri joten myös. Sitten selvitys yrityksen verovelottomuudesta, tai sitten jos tätä verovelkaa on sinne yritykselle päässyt kertymään, niin viranomaisen antama selvitys siitä verovelan määrästä ja siihen maksuun liittyvästä maksusuunnitelmasta. Myös todistus työntekijän tai työntekijöiden eläkevakuutuksen ottamisesta ja niistä eläkevakuutusmaksujen suorittamisesta. Ja sitten tässäkin tapauksessa, jos niitä rästejä on sinne kertynyt, niin selvitys niistä, että minkälainen maksusuunnitelma niiden rästeille sitten on tehty. Lisäksi selvitys siihen kyseiseen työhön sovellettavasta työehtosopimuksesta, tai jos työehtosopimusta ei ole, niin sitten selvitys niistä keskeisistä työehdoista, joita sovelletaan siihen työhön.
Ja nämä dokumentit sitten ei saa olla yli 3 kuukautta vanhat siinä, kun niitä sitten tehdään siinä alkuvaiheessa niitä hankintoja. Lisäksi edellisten lisäksi vaaditaan vielä selvitys työterveyshuollon järjestämisestä ja rakennustyömaalla kun ollaan, niin todistus siitä työtapaturma- ja ammattitautilain mukaisen vakuutuksen ottamisesta. Nämä kaikki tiedot löytyy aika helposti sieltä vastuungroupin luotettava kumppani raportilta, jos urakoitsija siihen luotettava kumppani ohjelmaan on liittynyt. Ja toki itse raportti sinänsä on kokoava tietolähde, mutta se tulee myös käydä läpi, että se tosiaankin pitää paikkansa ja siellä ne asiat on niin kuin on. Ja sitten työtä tilaavan yrityksen pitää myös huomioida se, ettei se tarkastaminen ainoastaan siinä projektin alussa riitä, vaan urakoitsijan ne velvoitteet tulee olla hoidettuna koko projektin ajan. No, toiminimiyrittäjien ja niihin rinnastettavien valvonta on sitten hyvin pitkälti samanlaista. Ainoastaan työehtosopimusta ei vaadita ja työterveyshuolto on korvattu lakisääteisellä tapaturmavakuutuksella, jos siis kyse on tällaisesta yksityisestä ammatinharjoittajasta, jolla ei siis ole palkattua työvoimaa. Ja nämäkin tiedot kyllä löytyy sieltä raportilta ja ne sieltä samalla tavalla tulee käydä toteamassa, että ne on niin kuin pitää olla. Hyvä. No nyt ymmärretään se, että mitä tilaajavastuun osalta sen päätoteuttajan tulee tarkastaa ja dokumentoida, ja voidaan siirtyä sinne työntekijän työnteko-oikeuden tarkastamisen vaiheeseen. Käydään ensin läpi se, että kuka loppujen lopuksi kantaa vastuun siitä, jos jotain epäselvyyksiä siellä työskentelyoikeuksissa ilmenee. Eli ulkomaalaislain mukaan päätoteuttaja on se, joka vastaa aina omien työntekijöidensä lisäksi kaikista siinä urakointiketjussa työskentelevistä työntekijöistä. Ja tämä on sellainen vastuu, mitä ei voi sopimalla siirtää kenellekään aliurakoitsijalle tai muulle. Eli urakoitsijan vastuulla kuitenkin on siis huolehtia niistä omista työntekijöistä sekä niistä heidän aliurakoitsijatyöntekijöistä, niistä työnteko-oikeuksista, mutta loppukädessä se kokonaisvastuu on siellä päätoteuttaja. No seuraavaksi sitten käydään läpi se, että mitä päätoteuttajan tulee sieltä työturvallisuus- ja ulkomaalaislain nojalla varmentaa ja dokumentoida niistä työntekijöistä. Jos työntekijät on suomalaisia, ei dokumentaatio ole järin suuri. Eli tämmöisissä tapauksissa riittää ihan se henkilöllisyyden varmennus ja sitten nämä tapaturma- ja työeläkevakuutuksien todentaminen sen urakoitsijan tilaajavastuudokumentaation kautta. Jos työntekijä sitten on EU- tai ETA-valtion kansalainen, niin tällöin pitää varmentaa se henkilöllisyys tietysti ja kansalaisuus muun muassa ehkä passilla tai ID-kortilla. Jos henkilö on tämmöinen lähetetty työntekijä, eli työskentelee pääasiassa muualla kuin Suomessa, tulee täältä dokumentoida se sosiaaliturva, eli puhutaan A1-todistuksesta. Jos ei sitten tällaista A1-todistusta ole, niin siinä tapauksessa sitten pitää varmistaa, että siellä työntekijän palkanneen urakoitsijan tilaajavastuudokumenteissa todetaan, että tämä työntekijä tai työntekijät on tapaturma- ja työeläkevakuutettu Suomessa. Ja jos työntekijä on tämmöinen kolmannen maan kansalainen tai kansalaisuudeton, tulee silloin varmistua tästä henkilöllisyydestä ja toki todentaa myös se kansalaisuus, ja onko se XX vai onko siellä sitten joku kansalaisuus kuitenkin. Ja sosiaaliturvatodistuksen ja tämän tapaturma- ja työeläkevakuutusten lisäksi vaaditaan tällaisilta työntekijöiltä myös sitten se työntekijän oleskelulupa, joka tulee olla myönnetty siihen kyseiseen työn luonteeseen. Eli esimerkiksi ravintola-alan oleskeluluvalla tai työluvalla ei voi tulla maalaamaan rakennustyömaalle seiniä. Sen täytyy soveltua siihen työhön.
No kuka sitten määritellään lähetetyksi työntekijäksi, niin henkilö on sellainen, joka lähetetään tilapäisesti työskentelemään johonkin toiseen maahan kuin siihen pääasialliseen maahan, jossa hän työskentelee. Ja tilapäisen määritelmä tässä tapauksessa on 6 kuukautta. Koskee EU- ja etävaltioita sekä Sveitsiä ja Britanniaa ja sitten näitä erillisiä sosiaaliturvasopimusvaltioita. Kolmansista maista ei voi lähettää työntekijöitä ilman Migrin, eli tuon maahanmuuttoviraston myöntämään työntekijän oleskelulupaa. No miten tämmöinen lähetetyn työntekijän status sitten varmennetaan, niin joko sillä A1-todistuksella tai sitten niillä Suomeen otetuilla tapaturma- ja työeläkevakuutuksilla. Tämä A1-todistus on identtinen jokaisessa EU-maassa, eli se on aina tuommoinen samannäköinen ulkomuodoltaan. Ja sille urakoitsijan vastuulle sitten jää ilmoittaa nämä kaikki lähetetyt työntekijät, joita se lähettää tänne Suomeen, niin aluehallintovirastolle semmoisella sähköisellä ilmoituslomakkeella. Ja aiemmin sen piti lähettää sen urakoitsijan myös päätoteuttajalle tämä ilmoitus siitä, ja päätoteuttajan yksi vastuu oli vaatia tätä ilmoitusta itselleen. Mutta nyt sitten vuoden 2024 toukokuussa tämä vastuu sieltä päätoteuttajan osalta sitten poistui. Eli urakoitsijan edelleen se ilmoitus on sinne aluehallintovirastolle tehtävä, mutta päätoteuttajan ei tarvitse sitä ilmoitusta itselleen enää vaatia. No minkälaista sitten ohjeistusta sinne pääurakoitsijan kannattaa sinne urakoitsijalle taas antaa, jotta nämä eri työntekijöiden kansalaisuudesta riippuvat todistamisvelvoitteet sitten tulee ylipäätään täytettyä ja kaikki muut, niin lähetetyllä työntekijällä pitää olla edustaja täällä Suomessa. Eli semmoinen, mikä pystyy toimimaan sen urakoitsijan yrityksen lukuun. Ja kommunikoida tosiaan sinne urakoitsijalle, että heillä on se vastuu tehdä tämä ilmoitus näistä lähetettyjen työntekijöiden käyttämisestä. Ja myös lisäksi, kun rakennustyömaalla pyöritään, niin on tämä kuvallisen henkilötunnisteen pakollisuus, eli kommunikoida sinne urakoitsijalle se, että jokaisella työntekijällä pitää olla tämä kuvallinen henkilötunniste, josta löytyy sitten se työnantajan nimi, työnantajan Y-tunnus tai vastaava ulkomainen yritystunnus, yhtiömuoto, kyseisen työntekijän etu- ja sukunimi, veronumero ja valokuva. Ja nämä asiat olisikin varsin hyvä viedä ehkä jopa sinne hankintasopimuksiin, jolloin ne tulee läpikäydyksi jo hyvissä ajoin keskusteluissa, ja tämä velvoite voi ehkä sitoa sitä urakoitsijaa vahvemmin, kun se on sinne sopimuksiin kirjattu. Ja miten sitten jää sinne päätoteuttajan vastuulle, niin on se, että ne kaikki työntekijät, joita sinne työmaalle tulee, niin kuuluu tähän oikeaan veronumerorekisteriin. Eli meillä on Suomessa nykyään kahdenlaista. On rakennusalan ja sitten on laivanrakennusalan rekistereitä. Ja sitten pitää varmistaa, että henkilöt sinne juuri siihen oikeaan kuuluu. Että jos henkilö urakoitsijan työntekijän siis työskentelee molemmilla aloilla, niin sitten pitää kuulua molempiin. Ja toki sitten siellä työmaalla voi olla muita vaadittuja pätevyyksiä, mitä se päätoteuttaja siellä vaatii. Esimerkiksi hyvin yleisiä on nämä työturvallisuuskoulutukset tai turvallisuusperehdytykset, niin niitähän se päätoteuttaja sitten valvoo, että ne on asianmukaisesti hoidettu. No nyt on käyty läpi tilaajan vastuunvelvoitteet ja työnteko-oikeuksiin liittyvä dokumentointi, ja vielä olisi tuo turvallisuuskouluttamisen osuus, johon nyt sitten luetaan tämä yleinen turvallisuuskoulutus ja työkohtainen perehdytys. Työturvallisuuslaki ja valtioneuvoston asetus velvoittaa päätoteuttajaa varmentamaan työturvallisuutta ylläpitäviä seikkoja työntekijöistä. Ja tämä dokumentaatio on niin kuin riskien hallintaa pahan päivän varalle, jos jotain sattuu. Ja työsuojeluviranomainen tulee tarkastamaan, että minkälaisia turvallisuustoimenpiteitä työmaalla on ylläpidetty.
Jokaisen tämmöiselle työmaalle saapuvan on suoritettava työmaakohtainen turvallisuuskoulutus. Ja suoritusten henkilökohtaisuus on varmennettava joko fyysisellä allekirjoituksella tai sitten digitaalisissa ratkaisuissa kaksivaiheisella tunnistautumisella. Myös työkohteen nämä perehdytysaiheet pitää dokumentoida. Lisäksi turvallisuuskoulutuksen suorittajasta pitää varmistaa ennen kuin se töihin päästetään niin henkilöllisyys ja kaikki muut pätevyydet dokumentoitava ja tietysti varmennettava. Ja lisäksi vielä tuo kulkutunniste, mikä sinne alueelle mahdollisesti luovutetaan, niin tulisi luovuttaa henkilökohtaisesti sille käyttäjälle sen henkilöllisyyden varmentamisen yhteydessä, jotta voidaan varmistua siitä, että se päätyy juuri tietyn ihmisen haltuun. Tämä mahdollistaa päätoteuttajan varmistumisen siitä, että alueelle on kirjautunut juuri ne henkilöt, kenet on sinne luvitettu. Ja tämä on aika oleellista myös esimerkiksi aluevalvonnan ja suojelun näkökulmasta, että tiedetään oikeasti, ketä siellä alueella on ja kuljetaan eestakaisin niillä omilla henkilökohtaisilla kulkutunnisteilla. Näillä toimenpiteillä se pääurakoitsija varmistaa sen turvallisen työympäristön kaikille. Nyt kun kaikki vaiheet on käyty läpi, niin työntekijät on valmiita aloittamaan työt ja päätoteuttaja voi katsoa hoitaneensa nämä rakennustyömaan ennakoivaan riskienhallintaan ja työturvallisuuden ylläpitoon liittyvät velvoitteet. Ja voidaan hyvillä mielin aloittaa itse työt. Tässä olikin toinen osio meidän kolmiosaisesta kokonaisuudesta. Ja seuraavassa jaksossa käydään läpi esimerkkitapauksia rakennus- ja teollisuusaloilta, minkälaisia sanktioita päätoteuttajalle ja muille sopimuskumppaneille voi seurata, jos niitä velvoitteita laiminlyödään. Kiitos kun kuuntelit ja palataanpa osassa 3.